Arvoisa puhemies, akkuasetus tarjoaa hyvän kehyksen toimille, joilla Euroopan unioni ottaa pitkän askeleen kohti sähköistä liikennettä. Monia pullonkauloja on kuitenkin aukaistava. Yksi haaste ovat akkuteollisuuden raaka-aineet. Nojaamme kierrätykseen ja uusiokäyttöön, ja hyvä niin. Mutta tarvitsemme valtavasti myös neitseellisiä akkuraaka-aineita, sellaisia, joista muutaman komissio määritteli jo 2 vuotta sitten niin sanotuksi kriittiseksi raaka-aineeksi. Erityiset huolet liittyvät koboltiin, litiumiin ja nikkeliin, niiden saatavuuteen, eettisesti ja ympäristön kannalta kestävään tuottamiseen. Euroopan oma akkujen raaka-ainetuotanto on täysin riittämätöntä. Rikollinen sota vaikeuttaa tilannetta entisestään. Venäjä on nikkelin suurin tuottaja. Vaikutukset nikkelin maailmanmarkkinatilanteeseen tiedämme. Saatavuus heikkenee ja hinta nousee. Komission, arvoisa puhemies, tulisikin valmistella nopeasti uusi sodan huomioon ottava arvio, miten akkuraaka-aineiden toimitusketjut voidaan taata ja miten omaa alaan eurooppalaista, kestävää ja kansalaismielipiteen hyväksyntää nauttivan malminetsintätoiminnan ja kaivostoiminnan Eurooppa voisi saada paremmin toimivaksi, nopeammaksi ja tuottavammaksi. Kiitoksia.